Huomenta, siskoseni. Sisko, mulla on synttäri. Siis tosi tylsää. Pitääkö odotella ruokaa? No just joo. Tää on tosi tylyä, et pitää odotella ruokaa. Ai, sori. Mä laitan sulle ruoan. Au. Tää eka. Missä sun koru on? Se on siellä. Katsojat, onko tämä se koru? Ei. Onko tämä se koru? Ei. No entäs? Entäs? Tämä. Onko tämä se koru? Kyllä! Tuossa pantsakamilla vielä. Mitä siitä, vaikka mä kuolisin? Mä kuitenkaan en tee mitään pahaa. Hei, mä en halua jäädä jumiin. No. Sitten on vikas, jos sä kuolet joskus jonnekin päivänä. Mä etsin nyt tässä vaikka. Puhutaan nyt vähän. Nyt sulla on synttärit, niin sun pitää olla nätti ja cool. Niin siitä mitä? No. Jutellaan nyt vaan. Äiti, sä oot. Heippa sisko, mä menen alas. Mä menen leikkaamaan. Sisko, tuun kohta. Kohta siis. Noin. Nyt on Camillan synttärit. Oi, kierretään! Camillan synttärit on. Camillan. Älä sisko laula. Camillan. No miksi mä sais laulaa? Koska kuulostaa ärsytä. Ei se kuulosta ärsyttävältä. Ainoksi pitää kaatuu. No mitä sulla oli se? Niin, että koristellaan nyt tämä. Eli. Siis. Jatkuu ensi numerossa. Eli jaksossa.